kiitos! Kiitos sinne kotisohville. Kiitos koko kameratiimi, joka on täällä Kultsalla. Tervetuloa, tämä on Ali Ihmemaassa. Mun nimi on Ali Jahangiri ja kohta se lähtee. Tämä on kukaan se ensimmäinen kerta, kun kukaan koomikko on esiintynyt ikinä Kulttuuritalolla täysin tyhjälle salille. Tämä on ollut mun pelko, mun pahin pelko kautta aikojen. Ja nyt se tulee toteen silleen, että joku vielä maksaa mulle siitä. Aivan käsittämätöntä, mutta oikeasti on kiva olla täällä. Mä en tiedä, millainen fiilis teillä on. Moni on ollut sitä mieltä, että ehkä stand-up ei toimi tälleen live-striimattuna. Mä oon ehkä vähän samaa mieltä, tai olin. Mutta sitten mä päätin, että tiedätkö mitä? Tämä on semmoinen laji, että ei tämä mene eteenpäin, ellei me koomikot myöskin tehdä jotain uutta. Mä sitten päätin tehdä tämän. Jos te haluatte osallistua tähän keikkaan mukaan, lähettäkää kuvia Twitteriin, Instagramiin. Pistäkää kommenttia tuohon meidän live-katsomon siihen chattiboksiin, että olette messissä. Mä luen ne sitten siinä ihan loppuvaiheessa, jos on tullut. Jos ei ole tullut, niin ei sitten. Sitten ei ole tullut. Mutta mä luotan, että olette siellä. Mä luotan, että teillä on hauskaa. Mutta on oikeasti kiva olla täällä kesken koronaa. Mä en tiedä, miten teillä menee. Jos teillä menee hyvin, hyvä. Jos menee huonosti, niin sitten et ole ainakaan yksi. Täällä on vitusti muita ihmisiä, joilla menee huonosti myöskin. Sitten ollaan, kaikki vaan voidaan huonosti yhdessä. Mutta tämä on jotenkin vaan ollut... Kuka olisi uskonut? Että vielä maaliskuussa, kun mä aloitin mun keikat, ihan siinä maaliskuun alussa, kun mä aloitin keikat, niin mä tulin niille lavalle ja mä olin siellä, että hei, tilasko joku koronan? Niin joku huusi sieltä, että tauti vai missä? Eikä tarvinnut kuin enää kuin muutama viikko siitä eteenpäin, niin sitten kaikki oli ihan täysin muuttunut. Sinänsä mä oon iloinen, että täällä ei ole ketään, koska jos täällä olisi joku, niin... Sitten me saataisiin sitten tauti sieltä, koska yleensä ne tautiset liikkuu tähän aikaan. Eihän muut hullut ihmiset tähän ulos. Terveet ihmiset pysyy sisällä, kaikki hullut lähtee ulos. Ne olisi tullut tänne tartuttaa mua. Ajat on muuttunut meidän. Mä en tiedä, että tämä korona on muuttunut. Mä en tiedä, oletteko te samaa mieltä mukaan, mutta korona on muuttunut. Ainakin meitä vanhempia se on muuttanut. Rasismikin on muuttunut koronan myötä. Ja tästä kun menen ehkä viikko takaperin, niin mä olin City Marketissa ja sitten siellä oli semmoinen natsi, joka alkoi huutaa mulle kaiken näköisiä juttuja. Sitten kun se tuli liian lähelle, se oli silleen, että ooo, anteeksi, ei ollut tarkoitus tulla noin lähelle. Mä tykkäsin siitä fiiliksestä. Että se natsikin oli, niin kuin se niin kuin piti huolen meidän välistä. Se oli hyvä fiilis. Ihmiset on muuttunut meidän. Sosiaalinen media on täynnä kaikennäköisiä iloisia perheitä ja kaikennäköisiä tyyppejä, joiden lapset on ihan helvetin fiksuja. Ei joo. Kenenkään lapset ei ole fiksuja. Vittu, ne on tyhmiä. Nyt mä puhun, siis, okei. Okay. Sanotaan sen verran, että mä en ole ihan varma, että onko ne lapset tyhmiä vai onko minä tyhmä. Mä en ole ihan varma, mutta sen mä oon ainakin oppinut, että mä en osaa opettaa mun lapsille yhtään mitään. Sen takia iso hatunnosto kaikille opettajille, päiväkoditädeille, kaikille, jotka jaksatte katsella meidän naperoit. Niistä ei ole mihinkään. Ja nyt mä tajun se itse. Tosin mä toivon, että mun geneillä mä olisin saanut jotain vähän parempaa aikaiseksi, mutta mä tyynyn tähän. Mä tyhdyn tähän. Korona-aika, mä en tiedä mitä se on. Mutta siis se, mikä ehkä se on vaikuttanut, on ollut se, että mä oon joutunut miettimään itsekseni, kuka mä oon. Mulla on ollut paljon aikaa itselleni. Mä tiedän, aika moni muu on varmaan ollut samaa mieltä. Ja näin maahanmuuttajana mulla on aina ollut vähän ehkä ongelmia löytää se mun oma identiteetti, löytää se, kuka mä oon Suomessa. Ja multa aika usein on kysytty se, että kumpi mä oon enemmän. Onko se suomalainen, onko se maahanmuuttaja, onko se suomalainen, onko se iranilainen. Ja siihen kysymykseen on tosi vaikea vastata. Koska mä en ole trans, tiettäkö. Ei kulttuuri ole semmoinen, mikä voisi olla trans. En mä voi herätä aamulla olla silleen, että mä synnyin tähän iranilaiseen vartaloon, mutta koen olevani hyvin suomalainen. Ei se toimi sillä tavalla. Mun meidän lääkärillä sanoi, että hei lekuri, olisiko sulla jotain antaa mulle? Mun tekee mieli eloveena kauraleipää. Se ei toimi samalla tavalla. Ja nyt mitä enemmän mä mietin sitä, niin sitä enemmän mulla tulee semmoinen olo, että mä tiedän, kuka mä oon. Tää kuukausi on antanut mulle aikaa. Mä hiffaan nykyään sen, että mä oon vantaalainen, mä oon Hakunilasta. Hakunila on se paikka, missä mä oon kasvanut. Hakunila on se paikka, joka on antanut mulle mun äänen. Mä tunnen ne ihmiset sieltä. Vantaa on se mun kotikaupunki. Vantaa on se, joka määrittelee mut. Ja mun kaveri tuossa vähän aikaa sitten itse soitti mulle. No vähän aikaa sitten, viime vuoden toukokuussa soitti mulle ja... siihen aikaan mietittiin uutta asuntoa mun vaimon kanssa ja vähän isompaa taloa meille. Meillä on kuitenkin 3 lasta. Ja hän sanoi mulle, että Ali, muuttakaa meidän kanssa Kauniaisiin. Ja mun on pakko myöntää, näin hakuillalaisena, joka on aina ollut tietenkin
kuitenkin se alue, missä mä oon ollut, niin se ei ollut semmoinen hyvä osasta alue. Se on ollut aina vähän niin kuin, siellä on aina jouduttu tekemään vähän enemmän töitä. Jouduttu taistelemaan elannon eteen. Ja mun kaveri soittaa mulle, ehdottaa mulle, että me oltais Kauniaisiin. Ja mä sanoin sille, että Kauniainen, se on se, että joo Ali, teillä menee hyvin, miksi ette muuttais Kauniaisiin meidän kaa? Ja mä sanoin, että fine, mutta ainoastaan sillä ehdolla, että se on turvallinen paikka. Hän sanoi mulle, että tällä turvallisempaa paikkaa ei ole Suomessa. Mä ajattelin kokeilla. Mä mentiin sinne viime toukokuussa, ja eli suurin piirtein vuosi sitten. Saman tien kun mennään sinne, niin se on semmoinen kuin granipäivät. Se on semmoinen kyläjuhla heillä. Me mennään sinne, kävellään siellä vähän aikaa, katsotaan muutama talo, ja sitten sen jälkeen mennään sinne kyläjuhliin. Ja saman tien kun me astuttiin sinne kyläjuhliin, mä tajusin, että mä en ikinä voisi kasvattaa mun lapsia näin turvattomassa paikassa kuin Kauniainen. Nimittäin siellä Kauniaisten kyläjuhlilla oli poliisiautoja, ja ne lapset oli innoissaan poliisista. Mun lapset on kasvanut Hakuinlassa, ne ei ole ikinä ollut innoissaan poliisista. Mun poika katteli vähän ympäri ja sanoi silleen, että isi, mitä vitun vasikoit täällä kasvaa, häh? Ja mä olin silleen, todellakin rakas lapseni, vasikoithan noi on saatana. Koska ymmärtäkää, Hakuilassa, jos on, tiedätkö, kyläjuhliin tulee poliisiauto, niin se ei todellakaan tule sinne pitämään lapsista huolta. Yleensä joku lapsista vaan huutaa, että kenen isi tultiin hakee? Ja tää oli vähän vastaavanlainen. Se oli täysin erilainen se Kauniainen. Mä en ollut valmistautunut sellaiseen kulttuurishokkiin, mikä siellä oli. Se oli ihan täysin erilainen maailma. Se oli rikkaita ihmisiä, joilla ei ollut samanlaisia ongelmia kuin mulla. Mun poika tuli mun luokse, se oli silleen, että isi, tuolla ne sanoi, että me eletään heidän verorahoilla. Mä olin silleen, mitä ihmettä? Eikö te tiedä, kuka mä oon? Ja sitten mun poika oli silleen, että mut isi, kerro mulle, mikä on vero. Mä sanoin, ahaa, mä opetan sulle rakas, pienestä pitäen. Hän on 6-vuotias, mä annoin hänelle femman, saman tien kun se otti femman, niin mä nappasin puolet sen kädestä pois. Se oli se, että isi, miksi sä teit noin? Mä olin silleen, että tää johtuu siitä, että sä oot työtä paska, saatana! Tällä mä kustannan sun elämäntyylin, helvetin maahanmuuttaja. Se oli se, että mä en oo maahanmuuttaja. Sä, kuka sitten on? No sinä oot. Mutta se oli hieno fiilis. Mä opetin hänelle ja sitten me käveltiin siellä ja sitten me puhuttiin. Mä puhuin hänen kanssaan. Meillä oli ensimmäinen tietty, kun semmoinen, mä tiedän, hän on 6, hän vielä kaikkea ymmärtänyt. Mutta me puhuttiin asioista. Sitten mä kerroin hänelle, että meillä on vähän erilaista. Hakuilassa me ollaan totuttu käymään töissä. Nämä ihmiset on tottunut investoimaan. Se raha tulee ihan täysin eri lähteistä. Mutta se oli tietenkin, se oli vähän, kuten mä sanoin, se Kauniainen ei ollut semmoinen paikka, missä mä olisin digannut. Siellä oli Vasemmistoliitto. Ja ne oli esittäytymässä. Mun poika meni siitä ja sitten kysyi niitä, mitä te teette. Ja sitten vasemmistoliittolaiset jutteli mun pojan kanssa. Sitten tuli takaisin, että isi, mä en tajunnut, mitä ne tekee. Mä sanoin, rakas, vasemmistoliitto on aika helppo. Ne vaan ottaa sun rahat ja sitten ne jakaa kaikkien muiden kesken se tasan. Sitten mun poika oli silleen, että isi, miksi? Mutta eihän ne ole tehnyt mitään niiden rahojen eteen. Mä katsoin mun poikaa ja mä olin silleen, että et ole vittu sinäkään, saatana! Jotenkin työtön maahanmuuttaja. Se meni vähän matkaa eteenpäin. Ja sitten siellä oli kokoomus. Kokoomus ei ikinä ollut Hakuilassa. Ne ei ikinä. Kerran ne oli kuulemma, ne tuli sinne ja sitten kokoomuksen edustaja jakoi työhanskoja Hakuilassa. Miettikää Hakuilassa työhanskoja ihmisille. Ne sai niin pahasti turpaa, että ne lähti melkein saman tien. Se meni itse sillä tavalla, että ne antoi niitä työhanskoja ja sitten yksi niitä Hakuilan kolleista otti se työhanskat, pisti ne käteen ja löi sitä kokoomuslaista. Sitten se katsoi niitä hanskoja ja se oli se, että ha, en ole vähän aikaa tehnyt näin paljon töitä. Hyvä oli nämä hanskat. Se oli mielenkiintoista. Se oli perussuomalaiset. Kyllä mun poika suurin piirtein tietää, mitä perussuomalaiset on. Mutta tällä kertaa se kysyi multa. Se oli silleen, että isi, mitäköhän perussuomalaiset tekee meidän verorahoilla? Mä katsoin häntä vähän aikaa, ja mä annoin hänelle femman. Saman tien, kun se otti sen, niin mä nappasin siitä 2,5 euroa pois. Ja mä olin silleen, että tää johtuu siitä, että sun faijas on neekeri, saatana! Vittu, se säikähti. Säikähti niin pahasti. Mutta sellaista on, noin. Pitää olla Hakuilassa. Hakuilassa siellä on erilainen meininki, se on raffi meininki. Sen takia pitää olla kovis. Mä en halua kasvattaa mun lapsista mitään, tietenkin semmosia nössöjä, nykyajan räppäreitä, tietenkin. Semmosia, jotka laulaa jostain niitä, mulla on tunteita. Ei mun lapsi saa olla mitään vitu tunteita. Ne tulee kasvaa Hakuilassa, se on kova paikka. Ei se ole paikka, missä sä näytät sun tunteita. Siellä on huumeita ja kaiken näköisiä muita ongelmia. Sun pitää selviytyä. Ja mä tiedän, että tää vaikuttaa teidän mielestänne vähän ehkä ylimielisesti. Te ootte sieltä, Ali, mitä ihmettä sä teet? Mitä sä oikein touhuat siellä? Ootkohan sä sittenkään kovin hyvä isä? On. Mun lapsi tulee kasvaa Hakuilassa. Se on täysin erilainen maailma. No kerron teille esimerkki. Vaikka se on erilainen maailma, niin se on silti turvallinen. Miksi? Koska mä tunnen kaikki ne ihmiset sieltä, kuten mä aikaisemmin sanoin. Okei? Tässä on hyvä esimerkki. Viime kesänä
Just ennen kuin koulut alkoi, mun naapuri tuli koputtaa meidän ovelle. Keskellä yötä. Mä herään ja mä oon hirveässä paniikissa, että mitäköhän siellä tapahtuu. Mä olen, että jotain pahaa on tapahtunut. Hän koputtaa meidän ovelle. Mä avaan oven, hän katsoo mua ja sanoo, että Ali, auta. Mä sanon, että mä voin tehdä ihan mitä tahansa, kerro mulle mitä on tapahtunut, mä oon sun käytettävissä. Hän katsoo mua ja sanoo, että tuu vahtii mun tytärtä. Mä katsoin sitä ja mä sanoin, että haista vittu. Sun tytär on 16. Vahdi itse sitä. Se oli se, että Ali, sun on autettava. Mä sanoin, että tällä naamalla luulet sä, että se menee läpi, että mä olin vaan vahtimassa häntä. Ei tietenkään mene. En mä ole mikään Jari Sillanpää. Ei mun ura kestä mitään sellaista. Sillanpää ei ura kestää tollasia lapsiin sekaantumisjuttuja. Ihan vaan sen takia, koska ihmiset odottaa sen vikaa keikkaa ennen kuin se menee jumalauta poseen. Mutta ei mun ura mitään tollasta kestä. Jos ette usko mua, niin kattokaa mitä tapahtui Axel Smithille. Se vaan kuvas. Se vaan vittu kuvas. Ja se ei saa enää tulla takas. Ne peru sen vittu oleskeluluvan, vaikka se oli syntynyt Suomessa. Mitä te luulette tekee mulle? Mä sanon hänelle, että mä en pysty tosta auttaa, mutta mitä muuta? Ja hän sanoi mulle, että Ali, mä löysin pienen pilleni mun tyttären tavaroista. Mä luulen, että se on jotain huumetta. Aja mut poliisilaitokselle. Mä sanon, että fine. Mitä sä aiot siellä tehdä? Hän sanoi, että hän on tuttu siellä poliisilaitokselle, joka voisi testata, onko tässä huumetta vai ei. Ja tässä kohtaa mä tajusin, miten hieno paikka Hakuila on. Nimittäin mä katoin häntä ja mä sanoin hänelle, että oot sä hullu, tähän aikaan yöstä ei siellä poliisilaitoksella ole ketään. Niin saman tien kun mä sanoin tämän hänelle, niin semmonen pieni mies nousi sieltä pusikosta ja katsoi meitä oli silleen, että mä voin kyllä kokeilla teidän puolesta. Ja mä mietin, että vittu miten hieno asiakaspalvelu. Ei tällaista ole missään Kauniaisissa. Luulette sitten, että Juhani kiinnostaa mun lasten huumeet. Ei, ei se ole valmis kokeilemaan mun lasten huumeita. Että onko ne hyviä vai ei. Tästä muutama viikko eteenpäin se tyttö, jonka huumeet nämä oli, niin hän tuli mua vastaan kadulla. Hän tuli mua vastaan kadulla ja totta kai hän katui sitä, mitä hän on tehnyt. Ja mä menin hänet sivuun ja mä sanoin, että miksi sä teit sen? Miksi sä oot valmis, sä oot nähnyt, mitä huumeet tekee meidän yhteisölle? Ne repii perheitä palasiksi. Miksi sä oot valmis orjuuttaa itseäsi ihan vaan, tietenkin orjuuttaa itseäsi luopumaan sun tulevaisuudessa sen takia, että sä voisit hetken aikaa nauttia. Ja hän sanoi mulle, että hän oli pahoillaan ja hän ei tiennyt, miksi hän teki sen. Ja mä kysyin häneltä, mistä sä ostit nämä huumeet? Ja hän sanoi mulle, että mä oon ostanut nämä Tor-verkosta. Ja mä kysyin häneltä, eli sä et tiedä ollenkaan, mitä ne sisälsi. Sä et tiedä, kenelle sä oot ostanut ne. Sitten se oli silleen, että en. Ja se on semmoinen asia, mitä hän niin kuin tajusi vasta jälkeenpäin. Samaan aikaan, kun me käydään tätä keskustelua, niin samainen tyyppi, joka pari viikkoa aikaisemmin oli siinä puskassa, nousi jälleen kerran sieltä, jos oli silleen, että seuraavan kerran osta suoraan meikäläiseltä joukko. Mä sen tää kokeilleen, kun myyn. Ajattelin, että vitsi mikä asiakaspalvelu. Koska pitää olla meidän pitää kasvattaa meidän lapsista vähän kovempia tyyppejä. Mä koen, että mä oon itsekin vähän niin kuin nössö. Tietenkin, en mä enää yhtä kova kuin Ukki. Ukki on kova jätkä. Ukki on oikeasti kova jätkä. Eli mun vaimon isä, hän on kova tyyppi. Vähän päälle 70 juoksee maratoneja. Ihan vaan sen takia, koska kuolema ei saa häntä kiinni. Mä oon joskus nähnyt. Kuolema ja yleensä tietenkin sinne maaliviivalle odottaa, mutta Ukki juoksee aina ohi. Ekan kerran, kun Ukki näki mut, niin mä tavasin Ukin. Tästä on joku 20 vuotta aikaa suurin piirtein. Mä muistan, mä menin sinne ja hän asuu siis Hakunilassa myöskin. Hän on aina asunut siellä. Kuudennessa kerroksessa ei ole ikinä muuttanut pois. Sama paikka. Ja hän on aina pieni kirves mukana. Ja mä joskus kysyin hänelle, miksi sulla on aina kirves mukana? Hän sanoi, että kun se aika tulee, niin sä tiedät, Ali. Ja mä olisin, että okei, mä en ikinä ymmärtänyt sitä. Sitten jossain vaiheessa Ukki antoi mulle pienen kirveen. Itse asiassa siinä vaiheessa, kun mun tytär syntyi, niin hän antoi mulle semmoisen pienen kirveen lahjaksi. Ja mä sanoin hänelle, että onpas tää nyt typerää. Ihan kuin joku poika tulisi jossain vaiheessa tänne ovelle, koputtaa ja sit mä ajaisin hänet kirveellä pois. Hän sanoi, että ei, tää ei ole sitä varten, sä ymmärrät sit, kun se aika tulee. Ja mä olisin, että fine. Tästä meni jonkin aikaa ja sit mä tajusin, mitä varten se on. Nimittäin. Mulla on 3 pientä lasta. Mulla on 2 pientä tyttöä, tai itse asiassa 2 tyttöä, joista pienin on 1,5 ja vanhin on 8. Ja sitten välissä on semmoinen poika, joka on 6. Ja näistä 3 mä koen, että tämä poika on kaikista heikoin. Ja se syy, minkä takia mä sanon näin, on se, että nämä 2 tyttöä, niistä ne hallitsee jo maailmaa. Okei? Okay? Se 1,5-vuotias, niin se tekee sillä tavalla, että aina kun se leikkii mun pojan kanssa, eli aina kun se leikkii hänen veljensä kanssa, niin saattaa leikkiä ihan mitä tahansa. Sitten, jos mun poika tekee hänelle jotain, mistä tämä pikku tyttö suuttuu, niin se ei kato mitään, se ei kysy mitään, se ei itke tai mitään sellaista. Hän käy hakemassa tuommoisen keppihevosen, tulee sinne ja sitten se lyö mun poikaa päähän.
Arvatkaa, kumpi itkee siinä vaiheessa. Poika vai tyttö? No vittu se poika! Ja sitten se 8-vuotias. Ihan hirveä. Se hallitsee jo meidän elämää. Mä en pysty siihen mitään enää. Nimittäin, tästä on muutama viikko aikaa. Nyt kaikki on vaan joutunut tähän kotikoulujuttuun. Ihan hirveet. Mä en pysty enää siihen. Mä oon niin iloinen siitä täällä loppuun kohta. Mä tuun kotiin, mä huomaan, että mun tyttärellä on vähän huono päivä. Mä kysyn hänet, mitä on tapahtunut, sanon, että mun läksit ei mene hyvin ja äiti ei osaa opettaa. Mä sanon, että hei, sä et puhu ikinä äidillesi tolla tavalla. Hän ei katsonut mua hyvällä, vaan paiskas oven kiinni. Ja mä sanoin hänelle, että hei, tässä talossa ei paiskata ovea kiinni. Ja hän oli silleen, mitä sä aiot tehdä? Ja mä katsoin häntä, mä olin silleen, että sä et vittu taida tietää. Iskä on saatana sotalapsi. En mä oon mikään vitun. Mä oon lauta. Mä sanon hänelle, että ei mitään. Seuraavan kerran, kun sä läimätät tuon oven kiinni, niin mä otan sen ja mä vien sen kaatopaikalle. Ja sit sä saat olla loppuajan ilman ovea sun huoneessa. Ja se katsomaan sä siihen, eihän sulla oo edes mitään peräkärryä, millä viedä se kaatopaikalle. Mä olin syö, että voi vittu, tietenkin se, joo, pakolaiset tietää tämän. Siinä vaiheessa tietenkin semmoinen pieni pakolainen mun sisällä oli silleen, että vittu, tapas se. Ei kukaan tiedä, ei sillä ole passia vielä. Ei kukaan tiedä, että se on elossa. Mutta sitten se suomalainen mussa oli silleen, että et sä et voi, Ali, hänellä on oikeuksia. Suomessa kaikilla lapsilla on oikeuksia. Ja tietenkin mä joudun käymään itteni kanssa tätä keskustelua, mutta mä sanon hänelle, että ihan sama. Odotin. Muutaman päivän sen jälkeen mä tuun täydelleen kerran kotiin, mä huomaan, että sillä on huono päivä. Kysyn hänelle, mitä on tapahtunut, ja jälleen kerran sama juttu. Mä sanon hänelle, että sä et puhu ikinä äidillesi tolla tavalla. Hän läimäytti oven kiinni, sillä hetkellä sanomatta sanaakaan, mä ruuvasin sen oven irti ja vein, oli viemässä sitä ulos, ja siinä vaiheessa mun tytär oli silleen, ei sul vieläkään sitä peräkärryä, mihin sä ajattelit isi viedä sen? Mä sanoin silleen, että mä heitän tämän jumalauta roskikseen, sä sanoin, että meidän roskat pitää kaikki laitella, ja toi on ongelma jätettä, sitä ei voi laittaa sinne. Mä sanoin, että ihan vitun sama! Siinä vaiheessa mä taisin, että vittu, mullahan on ukin antama kirves, semmonen pikkukirves, tietysti miten hyvä tuntuu pikkukirveellä hakata, vittu pienet tytön ovi paskaks, saatana! Mä hakkasin sen ihan silpuiksi. Heitin sen roskikseen, meni sisään ja sit mun tytär tuli silleen, isi, nyt kun mä katon mun huonetta, niin itse asiassa on paljon parempi ilman ove. Ikinä vihannut itteeni niin paljon. Sen takia te tiedätte, että se näistä tytöistä mulle mitään haittaa. Mut se pojan kanssa mulla on ongelmia. Mulla on sen kanssa ongelmia. Musta vähän tuntuu, että sit on tullut heikko. Yksi asia, mikä tekee mun pojasta heikon, on siis se, että mun poika käy esikouluun. Ja mä tiedän, nyt tähän korona-aikaan varmaan kaikki on sitä mieltä, että voi olla, että ette edes muista, minkälaista oli. Mutta esikoulu on semmoinen paikka, tai päiväkoti ylipäätään. Kun sä viet sun lapsen sinne, niin siellä on lista taudeista, mitä siellä liikkuu. Silti me viedään joka ikinä aamu lapset sinne, me ollaan siellä, että onnea matkaa, rakas. Muista pestä kädet, Jouko. Siellä on täitä. Voiko joku sanoa mulle, miksi meillä on Suomessa vielä täitä? Vuosi on 2020, miksi meillä on vittu täitä vielä? Jumankaan, Afrikassakaan ei ole enää täitä. Kohta ne järjestää meille hyvän tekeväisyyskeräyksiä. Lahjoittamalla 1 euron yksi suomalainen täilapsi saa täishampoota kokonaiseksi viikoksi. Vielä 50 senttiä, niin hän saa myöskin täikamman. Miksi meillä on vielä täitä? Miettikää nyt, kattokaa sitä vieressä olevaa ihmistä, jonka kanssa te katsotte tätä. Kattokaa häntä. Niin, kattokaa. Jompikumpi teistä, tai kumpi vaan, voi mennä tänään lääkäriin ja sanoa lääkärille, hei, mä oon vankina väärässä vartalossa. Mä oon aina kokenut olevani niin kuin eri sukupuolta kuin mitä mun vartalo on. Ja se lääkäri voi sillä hetkellä määrätä teille semmoisen korjausleikkausprosessin, jonka jälkeen te voitte jumalauta korjata teidän sukupuolen. Mut me ei päästä täistä eroon. Miksi ei päästä täistä eroon? Mä en ymmärrä sitä. Ja toinen juttu, mitä näin maahanmuuttajana mä en voi ymmärtää, on mikä on vatsatauti. Mikä se on? Meillä ei ollut vatsatauti ennen. Mä en saa sitä, mutta mun lapset saa sitä. Sen takia mä pelkään, että ne on heikkoja. Vatsatauti. Joka tapauksessa. Mun poika käy päiväkodissa. Ja sitten toinen juttu on siis se, että se on tosi laiha. Mä oon tänne 120-kiloinen mörskälle. Tiettikö? Niin kattokaa nyt mua. Mä en ole mikään pikkukokoinen kaveri. Sitten mulla on sellainen 6-vuotias poika, joka on niin laiha, että sillä ei pysy housut jalassa. Se on niin laiha. Ja sitten toinen juttu, mikä sillä on siis se, että viime aikoina sillä on ollut vähän ongelmia sen kanssa, että se on yrittänyt
niin kuin löytää itsensä. Kuka hän on? Hän tuli mulle yksi päivä, se oli se, että isi, mikä on suomalainen? Mä katsoin häntä, mä sanoin, että rakas, mä asutaan Hakunilassa. Tämä on viimeinen paikka, missä sä löydät vastauksen siihen. Sitten se oli se, että isi, mikä on suomalainen, mikä on ulkomaalainen. Mä sanoin, että mistä helvetistä mä tiedän? Kysy sun äidiltä, se on semmoisen kanssa naimisiinsa. Sillä ei pysy housut jalassa. Sillä on identiteettikriisi meneillään. Mikä on siis muuten ihan kiva, paitsi että sillä on pieni ongelmi, tiedätkö? Kun on semmoinen poika, joka ei ole itsestään niin kuin kovinkaan täysin varma itsestään, ja sitten se on pippelipaljana, ja sitä paitsi ei. Jätkät, meille pitää sanoa tarpeeksi ajoissa, että ottakaa se, laittakaa se vehje pois. Jos siellä kotona nyt on semmoinen tyyppi, joka ei kuulu sitä tarpeeksi, se laittakaa se vehje pois. Se ei ole hyvän näköinen. Naiset ei ymmärrä tätä, koska teidän juttu on koko ajan söpö. Kuka tahansa teistä voi tulla tänään tänne lavalle, tuossa paljaana, ja me ollaan siellä, mielenkiintoinen asuvalinta sulla tänään. Melko kehopositiivinen sanoisin. Mutta pippeli ei ole sama asia. Se ei ole. Ja tämä on se syy, minkä takia naiset voi viedä oman aviopuolisonsa katsomaan vaginamonologeja. Mutta kuinka moni nainen on valmis menemään katsomaan kyrpäpakinoita? Kertokaa mulle. Kuinka moni? Ei kovinkaan moni, koska me tiedetään, että jokaisen vaginan taustalla on kaunis tarina. Siellä on kärsimystä. Mutta mikä teidän esinahan alla on? Ei vittu mitään. Ei ainakaan kärsimystä. Tai no riippuu, milloin te olette viimeksi pessyt sen. Täysin erilainen maailma meidän. Mun puolelle pysyi housut jalassa. Se on identiteettikriisi meneillään. Mutta kuten mä sanoin, meillä on elämässämme ukki. Ukki on mahtava tyyppi. Ukki on ottanut nyt tehtäväkseen opettaa mun pojalle se, mikä on suomalaista. Ja se on hienoa. Koska he viettää mun pojan kanssa yhä enemmän aikaa. Ei nyt tietenkään nyt viime aikoina, kun korona on ollut, mutta ennen tätä he vietti paljon aikaa yhdessä. Ukki saattoi ottaa mun pojan, viedä hänelle keskelle metsää, opettaa häntä veistämään niin kuin puukon kanssa asioita. Opettamaan hänelle semmoisia asioita, mitä, tietenkö, kalastamaan. Semmoisia asioita, mitä mä en ole ikinä päässyt tekemään. Ja se on ollut hienoa nähdä. Mutta Ukki on samaan aikaan, hän on vähän taistolaishenkinen. Ja viime aikoina hänestä on tullut yhä enemmän isänmaallisempi. Mä en tiedä, johtuuko se minusta vai mistä. Mutta hänestä on tullut. Ja Ukki opettaa mun pojalle sitten semmoisia niinku isänmaallisia lauluja, mikä on mahtavaa. Ainoa ongelma siinä on vaan se, että aina kun mä menen kotiin, niin sit siellä saattaa olla tietenkin semmoinen puolinaku poika, joka vetää ihan täpöinä tälleen vaan, siniristilippumme! Sitten mä katon häntä, mä oon siellä, rauhoitu nuori Halla-aho. Olkoon Laura Huhtasaari kanssasi. Voimistukoon sisäinen teuvo Hakkaraisesi. Se vetää ihan täysin niitä. Se on tosi makeet muuten, kuten mä sanoin. Mutta se toinen asia, mikä tekee, kolmas asia oikeastaan, mikä tekee mun pojasta heikon, tai mä koen, että se tekee siitä heikon, on joukkueurheilulaji. Joukkueurheilulajit mun mielestä ylipäätään tekee meidän yhteiskunnasta heikon. Meidän pitää mennä takaisin semmoiseen aikaan, jolloin meillä ei ollut tällaista samanlaista ajatusta. Ja nyt ennen kuin mä jatkan tätä, mä haluan sanoa yhden asian. Ja se asia on se, mun mielestä jokaisella lapsella pitäisi olla oikeus harrastaa mitä tahansa hän haluaa tässä maailmassa. Kukaan ei saisi sanoa sille lapselle, että sinä et saa tehdä sitä. Mutta meidän vanhempien vastuulla on se, että siinä vaiheessa, kun me huomataan, että se helvetin kakara pilaa kaikkien muiden joukkuetovereidensa pelit, ottaa se vitu napero pois sieltä. Kenen hyvä idea on ollut se, että kaikki saa pelata? Miksi kaikki saa pelaa? Siinä ei ole mitään järkeä, että kaikki saa pelaa. Mä tiedän, moni teistä on siinä, että äli, mitä ihmettä toi tarkoittaa, kuunnelkaa loppuun oikeasti. Ennen koronavirusta mun pojan ensimmäinen fudisturnaus. Miettikää nyt. Ensimmäinen fudisturnaus marraskuussa. Me hävittiin joka ikinen peli. Tiettekö te miksi? Koska kaikki sai pelata. Kaikki sai pelata. Ja meikäinen seisoo tietenkin siinä sivurajalla, huusin vaan sille valmentajalle, että helvetti, tee jotain. Se oli sieltä, äli, mä en voi tehdä yhtään mitään. Totta kai sä voit. Vittu, ota sit, vaihda sieltä, tiimeläisiä pois. Äli, mä en voi tehdä sitä, koska niille tulee paha mieli siitä. Mulle tulee paha mieli. Äli, mitä sä haluat, että mä teen? Vittu, en minä saatana tiedä, tee jotain. Äli, niiden pitää oppia pelaamaan yhdessä, niiden pitää oppia voittamaan, saatana. Mikä vittu ongelma tässä on, että kaikki pitää pelata? Äli sinä, et vielä kato, jos mä otan jonkun pois sieltä, niille tulee paha mieli siitä. Mulle tulee paha mieli, saatana! Me ollaan hävitty joka ikinen peli tässä. Mä oon 76 tuntia räntäsateessa. Tee jotain. Mitä sä ehdotat, että mä teen? No laita edes tää afrikkalainen poika sinne. Mistä sä tiedät, että se osaa pelata? Se on ainoa, jolla on pallo ja sillä ei ole täitä. Kato sitä!
No mitä sä aliehdot, että mä teen? No, ota mun poika sentään pois, että se on se syy, miksi me hävitään. Väärä maali! Ei kun laita housut jalkaan! Miksi sä laulat maamme laulua? Siinä ei ole mitään järkeä, että kaikki saa pelata. Miettikää nyt, luuletteko oikeasti, että huuhkaat on siellä, missä ne on päässyt ensimmäistä kertaa EM-lopputurnaukseen sen takia, koska kaikki pääsee pelaamaan? Ei tietenkään ole. Se johtuu siitä, että siellä on se yksi Teemu-pukki ja loput jengit näyttää meikäläisen jumalauta. Vai luuletteko oikeasti, että Leijonat on voittanut 3 kertaa lätkässä MM-mestaruuden sen takia, koska kaikki pääsee pelaamaan? Ei tietenkään ne johdu siitä. Se johtuu siitä, että siellä on se yksi mörkö, joka tekee ne vitun maalit, ja sitten siellä on helvetisti tyyppejä, jotka ainoastaan teippaa mörkön mailaa, saatana! Luuletteko se teippaajatyyppi on siellä silleen, että voisinko mäkin nyt päästä jäälle, kun on finaali? Ei tietenkään. Me katsotaan sitä, me ollaan siellä, että vedän housut takaisin jalkaan, tässä on täishampoota, ole hyvä. Nyt voit laulaa maamme laulu, me ollaan just voitettu MM-lätkämestaruus. Miksi meistä on tullut tää? Koska joukkourheilulajit on tehnyt meistä tällaisen, joka ikinä saa pelata. Ja se näkyy joka puolella. Kattokaa nyt, miten heikkoja meidän yhteiskunnasta on tullut. Kattokaa nyt meitä. Mistä lähtien meistä on tullut se yhteiskunta, joka pelkää kävellä pimeässä ulkona ilman heijastimia, jumalauta? Mitä meille tapahtui? Ei tarvi montaa vuotta mennä taaksepäin ennen kuin heijastimista, niin ne oli hengenvaarallisia, jos olit satana rintamalla, jos oli heijastin. Ja nyt me ollaan semmoisessa tilanteessa, missä meillä on vittu tyyppejä, jotka tulee aamulla töihin sille, minä tulin tänne juosten. Miksi? Siellä menee bussejakin. Mulle tuli parempi mieli. Miksi sulla on vilkkuva pipo päässä? Tää on kyllä Ali uusin heijastin. Ja nyt mä oikeasti, nyt kun mä puhun heijastimista, mä puhun mistä yhdestä tai kahdesta. Mä puhun just tästä sanotaan heijastiaktivisteista. Kyllä niitä löytyy teidänkin lähestyn. Niitä tyyppejä, joilla on vittu sukista lähtien yksi saatana heijastava pinta. Kyllä te tiedätte niitä. Tulee joka aamu sinne, tänään mä juoksin 19 kilsaa tällä mun uudella heijastavalla pipolla. Miksi sulla on se heijastin, koska siellä on Ali pimeätä ja mua ei näy? No se johtuu siitä, että kukaan ei halua nähdä sun vitun rumaa naama. Ali, sä et nyt ymmärrä oikeesti, mitä jos mä jään auton alle? Älä kävele auton eteen! Mitä helvettiin se heijastin siinä auttaa? Vai onko joku teistä ikinä ei ollut auto alle ollut sillä, että no onneksi mulla oli heijastin pään ympärillä? Ei se vittu auta siinä. Mä tiedän, moni teistä miettii sillä tavalla, Ali, miksi sä oot niinku suutut jostain heijastimista. No joo, mä suutun näistä heijastimista sen takia, koska nämä vitu ihmiset on just niitä tyyppejä, jotka tulee myöskin toimistolle sen jälkeen, kun tää korona-aika ohi. Ja tulee joku aamu sinne teidänkin toimistolle on silleen, että musta tuntuu, että meidän toimitilassa on sisäilmaongelma. Ja kukaan ei saa sanoa silleen, että ei, kun ongelma on vittu sinä. Lähde pois täältä. Teki hyvää tietenkin saada tää raivo pois itsestäni. Yksi mun isoimpia haasteita. Mä tiedän, moni tietysti miettii vaan tällä hetkellä, mitä helvettiä se oikein raivoo tuolla? Johtuuko se siitä, että täällä ei ole ketään? Ei se johdu täällä siitä. Tää on itse asiassa ihan hauskaa. Aivan hauskaa. 6 viikkoa, tiedä mikä, 7-8 viikkoa, kun ei tehnyt keikkaa. Tää on itse asiassa ihan hauskaa, että pääsee tekemään tällaisia. Kun mä yritän miettiä koko ajan, tietenkin. Mä yritän tehdä mun lapsista vähän kovempia. Mä yritän tehdä niistä semmosia tyyppejä, joiden kanssa, jotka tulee pärjää tässä yhteiskunnassa. Se on se, mitä mä pelkään. Tietenkin. Koska mä oon tämän kokoinen jätkä, ja mullakin ongelmia. Yksi isompia ongelmia on tää seuraava, ja mä kerron teille. Se on siis se, että mun ulosanti on ristiriidassa mun ulkonäön kanssa. Nyt jos mietit, mitä se tarkoittaa, mä selitän tämän, okei? Jos laitat silmät kiinni, ja kuuntelet pelkästään mun ääntä, niin tää ääni ei kuulosta siltä, miltä se näyttää. Mä kuulostan siltä, että sä kävelet mun ohi jossain ostoskeskuksessa ja mä kysyn vaan lempeästi sulta, että hei, puuttuuko sun puhelimesta panssarilasi? Ja siinä vaiheessa, kun sä avaat sun silmät ja näet tämän naaman, niin näyttää siltä, että mä oon myymässä sulle panssarivaunua, saatana! Ja tää ristiriita johtaa joskus semmoisiin tilanteisiin, missä mä en halua olla. Ja mä kerron teille. Okei? Okay. Mä joskus unohdan sen, miltä mä näytän, okei? Okay? Mä katon itteni peilistä ja sitten mä oon silleen, että hui saatana, en mä muistanutkaan, että mä oon ton näköinen. Koska mun ääni kuulostaa siltä, että mä oon myös vakuutuksia jumalauta Iffille. Ja joskus mun vaimo, mun lapset, kaikki unohtaa sen, miltä mä näytän. Ja tässä on hyvä esimerkki. Viime kesänä me oltiin semmoisessa paikassa kuin Kangasniemi. Mä käydään siellä aika usein, se on hyvä paikka, Saimaan rannalla. Ja
ensimmäisenä päivänä me ollaan siellä, aurinko paistaa ja mun vaimo palo auringossa. Hänen ihonsa palo pahasti auringossa. Ja mä sanoin hänelle, että rakas, sun iho palaa. Hän ei uskonut mua. Hän kääntyi oli silleen, että mitä sä muka tiedät auringosta? Ja mä oon se, vittu kato mua. Mä oon sieltä, mistä aurinko on. Ja sanoin, että ihan sama, ei uskonut mua. Okei? Okay? Mä herään aamulla. Seuraavana päivänä, mä en tiedä, onko teille muille tapahtunut tämä, mutta mä heräsin hänen vierestä. Hän nukkui vielä siinä, ja oli hänen syntymäpäivänsä, ja hän nukkui vielä siinä. Hän oli siis tosi pahasti palannut siinä edellisenä päivänä, joten seuraava päivänä mä annoin hänen nukkuu vähän pidempään. Niin se oli vaan silleen, että antaa vaan nukkuu sen aikaa, että on. Ja just ennen kuin hän avasi silmät, tietysti mä jäin tuijottamaan häntä. Ja mä mietin, että vitsi, miten hienoa. Mä en tiedä, onko se ikinä käynyt samalla tavalla, mutta joskus ehkä on käynyt. Että te heräätte teidän rakkaan vierestä, silloin vielä silmät kiinni. Ja te mietitte, että tämä on se ihminen, johon mä rakastuin 20 vuotta sitten. Ja siellä se on vieläkin. Mikään ei ole muuttunut. Meidän sido on vaan vahvistunut tämän vuosien varrella. Ja tulee semmoinen fiilis, että tämä oli hyvä päätös. Ja hän avasi silmänsä ja katsoi mua hetken aikaa. Ja oli se, että mitä vittua sä katot siinä? Ja mä olin sieltä, että sori. Halusin vaan sanoa, että mä rakastan sua. Hyi vittu, sun henki haisee! Anteeksi, ei mitään, antaa olla. Tästä tilanteesta mennään pikkasen eteenpäin. Mä sanon mun vaimolle, että hei rakas, meidän viimeinen kesäpäivä täällä. Mun viimeinen kesälomapäivä. Mitäs, jos mentäis yhdessä, jos mentäis taas sinne rannalle. Ja hän sanoi mulle, että hei, mä oon niin pahasti palannut, että mä en lähde mihinkään täältä. Ja mä sanoin, että älä viitsi rakas, meidän viimeinen päivä täällä. Mennään yhdessä, se on kaunis päivä, otetaan lapset, mennään sinne rannalle, pidetään hetken aikaa hauskaa, ennen kuin pakataan auto ja lähdetään pois. Ja hän sanoi mulle, että mitä sä ehdotat? Siinä vaiheessa mun olisi pitänyt pitää pääni kiinni. Nimittäin mä katoin häntä hetken aikaa ja tällä naamalla sanoin hänelle vaan, peitä itsesi jollain. En yhtään miettinyt sitä. Hän oli silleen, että itse asiassa ihan hyvä idea. Se oli semmoinen pitkä musta mekko, hän laittoi sen, pitkähihainen musta mekko, hän laittoi sen päälle ja sitten laittoi semmoisen ison aurinkohatun päähän ja sitten semmoisen kommandopipon, koska hänen niskansa oli palannut. Mä sanoin, että okei, mennään sinne rannalle ja mun tytär, joka on 8, se tuli mun luokse, oli silleen, että isi, mä en laita siitä mitään aurinkorasvaa. Mä sanoin, totta kai sä laitat aurinkorasvaa, sä sanoin, että en varmaan laita aurinkorasvaa. Mä sanoin, että jos et sä laita aurinkorasvaa, niin sä palat niin kuin äiti on palannut. Ja mä en jumalauta ota sellaista, että säkin oot palannut tuossa autossa. Ja mä en jaksa kuunnella sitä. Se on se, että isi, mä en palaa. Mä sanoin, että kyllä sinä palat, sä saat myöskin vatsataudin, joten mun geenit ei ole siirtynyt sillä tavalla sinulle. Ja se oli silleen, että isi, mä en laita sitä. Mä sanoin, että hei, jos et sä laita aurinkorasvaa, niin se tarkoittaa sitä, että sun pitää laittaa sen reiman koko vartalo uimapuku, jonka mä joudun ostamaan sulle viime kesänä, koska silloinkaan sä et suostunut laittamaan sitä helvetin aurinkorasvaa. Se oli silleen, että isi, jos sä pakotat mut laittamaan sen, niin mä sanon kaikille, että mun isi on tyhmä ja ulkomaalainen, ja se pakottaa mut pitää tällaisia koko vartalo uimapukuja. Siinä vaiheessa, mitään ongelmaa, mä sanon, ihan sama, sä laitat sen koko vartalo uimapuvun. Mun tytän laittoi koko vartalo uimapuvun, jonka selässä luki ihan saatana isolla reima. Nyt miettikää, tämän näköinen naama. Vaima, joka on peittänyt itsensä täysin. Tytär, jolla on semmoinen tietysti koko vartalo reiman uimapuku päällä. Ja sitten siihen tilanteeseen kävelee mun 6-vuotias poika, joka on silleen, että isi, laita mulle sitä aurinkorasvaa. Ja sitten mä aloitin levittää sitä hänelle. Sitten se, että laita myös siihen pippeliin. Mä sanoin, jumalauta, se pippeli pysyy hausuissa, saatana! Sitten se lähti sieltä silleen, että oi Suomi katso. Mä sanoin, nyt ei ole sen aika, nyt ei ole sen aika. Sitten mä jäin istahtamaan Saimaan rannalle. Oot varmaan joskus kokenut samaa. Joskus luonto ottaa sut vaan valtaansa. Joskus sä istut siinä ja kesäinen aurinko paistaa, on kesä. Sun ympärillä ei ole mitään muuta kuin luonto. Ja mä istuin siihen laiturin nokalle. Laitoin mun jalat siihen veteen. Ja mä mietin, että mulla on itse asiassa hyvä elämä. Mun ei pitäisi olla niin kiittämätön niin kuin mä yleensä oon. Mun pitäisi nauttia tästä hetkestä enemmän. Ja mä annan luonnon ottaa mut syliinsä. Ja tämän koko utopistisen maailman yhtäkkiä pilas se, kun mä huomasin, että mun takana oli joukko ihmisiä, jotka ei jakanut munkaan tätä samaa hetkeä. Nimittäin sieltä alkoi kuulua tällaisia juttuja, että voi kauhistus. Siis, toi nainen on niin ahdistunut tuossa burkassa. Ja mä olin siellä, että burkassa? Onko täällä joku ihminen, jolla on burka päällä? Mä käännyin ympärille, ei näy mitään.
Se mä olisin, että ei varmaankaan puhu meistä. Se mä olen tietenkin ihan muissa maailmassa. Ja sit kuuluu vaan. Ja toi tyttö. Kuulit sä, mitä se sanoi? Se sanoi, että se tytsen isi on tyhmä ja ulkomaalainen ja se pakottaa sen pitää tollasia koko vartalo uimapukuja. Johon se toinen vastasi, mä en edes tiennyt, että Reima tekee muslimitytöille uimapukuja. Ja mä oon siihen, että mitä helkkari noi puhuu meistä? Eikö ne tajua, että tässä ei ole mistään kolkkoa? Mun päässä hän ei ollut mistään sellaista kyse. Mun päässä me oltiin vaan täysin tavainen suomalainen perhe, jonka isä yrittää myydä vakuutuksia pankeille, jonka tietenkin äiti on palannut auringossa, sen takia se on peittänyt itseasiassa, jonka tytär ei suostu käyttää aurinkorasvaa, jonka pojalla ei pysy housut jalassa. Mä en tiennyt, että se mikä ne näkee on tämän näköinen naama, jonka takana on tällainen nainen. Vittu, täällä on kuuma. Mä en näe ikinä tuoli sunkaan yhtään mihinkään. Se on jumalauta. Miksi et sä vaan pysy Iranissa? Se hänen vieressä on semmonen 8-vuotias tyttö, joka sanoo, mut isi on tyhmä ja ulkomaan, joka pakottaa mut pitää tällaisia koko vartalo uimapukuja. Ja ihan kun mä olisin luullut, että tää tilanne päättyy siihen, ei todellakaan, niin siihen tilanteeseen kävelee meikään se poika täysin nakuna, joka vetää ihan antaumuksella kauan on kärsitty vilua ja nälkää. Voi sanoa, että mä en ole ikinä hävenny ja nauranut niin kuin samaan aikaan niin paljon. Se on me. Yksi asia on kuitenkin, niin kuin, vaikka mä puhun näistä niin maahanmuuttoon liittyvistä jutuista paljon, yksi juttu, mikä on muuttunut, on ollut se, että silloin kun mä oon muuttanut Suomeen, meitä ei ollut kovinkaan montaa Suomessa. Ei ollut. Ja nyt kun mä katson tänne, jopa tässä tiimissä on ihmisiä, jotka ei näytä tietenkin semmoisilta tavallisilta, syntyperäisiltä suomalaisilta. Ja se on ollut se, mikä on ollut hienoa. En myös sitä myös tarkoitan. Sun kanssa mä puhun just. Meidän kamera-ihminen nosti käden näin. Sun kanssa mä puhun. Siellä on muutama muukin ihminen. Meillä on ihan täysin erilainen maa. Silloin kun mä oon muuttanut Suomeen, mä olin eksoottinen. Nykyään meillä on enää eksoottisia. Nykyään me ei enää olla eksotin, nykyään me ollaan ihan normaaleja ihmisiä. Ja se on hienoa. Miettikää nyt. Silloin kun mä oon muuttanut 91 Suomeen, Suomi oli täysin erilainen maa. Mä en tiedä, missä päin te asutte. Mä asun itse täällä pääkaupunkiseudulla. Meitä on ihan helvetisti. Ihan saatanasti. Meitä on joka lähtöä. Silloin kun mä oon muuttanut Suomeen, jos sua vastaan, jos joku mun näköinen tuli taksil hakee sut, niin se oli vittu pimeä taksi. Nykyään ei ole kuin meidän näköisiä taksikuskeja. Ne tulee vaan. Ja sä et voi ollenkaan tietää, että osaako se tyyppi ollenkaan työnsä vai ei. Ja se on se, mikä tekee siitä hienon. Tai siis sä tiedät sen. Totta kai ne osaa. Mutta kun mä en osaa vielä niinku suhtautua siihen, että mun näköiset tyypit on integroitunut Suomeen. Mä en osaa. Mä en luullut, että mä oon ollut ainoa. Nyt mä näen niitä. Tässä on hyvä esimerkki. Viime syksynä mulla oli tuolla Mannerheimintiellä oli semmoinen tilaisuus, ja mun piti mennä sinne kolme päivää putkeen. Ja mun piti aina mennä taksilla sinne, koska se oli helpompi mun mennä taksilla. Ja mä muistan ensimmäisenä päivänä, mä hyppäsin siihen taksiin, ja mä katsoin sinne, mä olin sille, että mun näköinen tyyppi, mahtavaa. Tai itse asiassa en saanut mahtavaa, mä olin sille, että mahtavaa, että hän on täällä, mutta mä olin sille, että vittu, se ei tiedä, mihin me ollaan menossa. Koska miksi se tietäisi? Mitä luultaan, missä on vastikään muuttanut Suomeen, se ei ollut tarpeeksi pätevä päästäkseen parturiksi, niin se on päässyt taksikuskiksi. Kenen idea oli muuten laittaa kaikille pakolaisille sakset käteen ja laittaa ne partureihin töihin? Kenen idea? Joka tapauksessa. Mä hyppään siihen sisään, hän katsoo mua hetken aikaa. Ja mulla tuli semmoinen fiilis, että me ollaan niinku samaa, koska tietenkin siitä auton tuoksusta oli silleen, että samoin mausteit. Mä katsoin häntä, sit hän kääntyi taaksepäin, sanoi, että mihin sä oot menossa? Mä sanoin, mä oon menossa Mannerheimintie 157. Ja sanoin, mä tiedän, missä se on, hyvä. Ja mä sanoin, että no hienoa, voidaanko me lähteä liikkeelle? Ai nyt vai? Mä sanoin, todellakin nyt, mulla on kiire. Se oli, että oi, ei tarvitse huutaa. Sitten se lähti. Hän ajoi ja sit siinä hetken aikaa juteltiin. Mä kysyin häntä, mitä jäbä tekee? Mä sanoin, että minä olen muuttanut Turkista tänne ja mä tysään. Mä sanoin, mistä päin jäbä on? Minä olen Kontula. Mä sanoin, okei, mahtavaa. Jäbä tuntee nämä kadut. Juu, Ali, kyllä mä tiedän nämä. Mä tiedän nämä kaikki hyvin. Sä oot hienoa, me. Me mentiin sinne ja sitten hän jätti mut sinne. Ja just ennen kuin mä maksoin hänelle, mä sanoin silleen, että
kiitos tästä. Se oli se, että kiitos. Jos sä haluat hyvä pizzapaikka, se on tuossa vieressä, mä omistan sen. Sä voi mennä sinne. Siellä on myös parturi. Ja mä olisin, okei, kiitti. Seuraava päivä tulee, jälleen kerran, sama päämäärä, eri taksikuski. Mä hyppään sinne kyytiin ja mä katson, että vitsi, mitä mahtavaa näköinen. Tiedätkö, se istui semmoinen afrikkalainen mies, semmoinen tosi tumma kaveri. Mä olisin, että jes, vitsi, miten hienoa. Mutta samaan aikaan mun päässä oli se, että fuck, se ei tiedä, mihin me ollaan menossa. Mä hyppään sinne taksin sisään, hän katsoo mua ja se on silleen, että mihin mennään? Ja mä sanoin hänelle, että Mannerheim 157. Se oli silleen, että minä tiedän, missä se on. Ja mä olisin, että mahtavaa. Sitten mä ajettiin vähän aikaa. Sitten mä katsoin, että se oli semmoinen niin kuin juttu, niin kuin semmoinen henkilökortti siinä. Ja mä kysyn häneltä, että onko se nimi oikeasti Mufasa? Ja se oli silleen, että kyllä, Simbaa. Ja mä olin silleen, että vittu miten hienoa. Vittu miten hienoa. Sitten se lähti leikkiin mukaan. Se oli silleen, että kaikki mitä näet on joskus tuleva sinun. Ja mä olin, että hienoa. Mentiin siinä. Ja mä kysyin siltä, että mistä päin jäbä on. Hän sanoi, että minä olen Espoosta. Mä sanoin, siistiä mä, siistiä. Hän tiesi, missä mä oon. Hyppään autosta ulos. Ja kolmas päivä tulee. Kolmantena päivänä mä hyppään jälleen kerran sinne taksiin. Tällä kertaa mä hyppään autoon ja mä huomaan, että tuoksuu omolle. Eli suomalainen kuski. Yes, vittu tää tietää, mihin me ollaan menossa. Hyppään siihen autoon, sanon sille, että Mannerheim 157 ja kuinka väärässä mä olikaan. Niin mitä se tyyppi käänti on, se on se, että missä vitussa se on? Mä sanoin, että en minä tiedä, sä oot se vitun taksikuski. Se on silleen, että anteeksi, mä oon vastikään muuttanut tänne. Mä sanoin, että sä oot vastikään muuttanut tänne vitun junan tuoma. Mä takas sinne saatana Joensuuhun. Se on silleen, että mä en ole Joensuusta. Mä oon Laihialta. Mä sanoin, ihan sama. Se on silleen, minkä takia sä oot tullut tänne. Se on silleen, että mä tulin tänne, koska mä oon parturi ja täällä ei ole yhtään duunia, niin musta tuli taksikuski. Suomi on muuttunut, me. Porukka ei tajua sitä, miten paljon Suomi on muuttunut. Suomi on muuttunut niin paljon, että silloin kun mä oon muuttanut Suomeen, meillä oli vähän erilainen niin kuin nuoruus. Mulla oli vähän niin kuin täysin erilainen nuoruus. Ennen kuin mä tulin Suomeen, suurin osa mun lapsuudesta oli sotaa, pelkkää sotaa, sotapropagandaa, kaikennäköisiä asioita, mitkä liittyy vain ja ainoastaan sotaan. Ja sitten mä tuun Suomeen, ensimmäinen asia, mitä koulussa opetetaan mulle, on pesäpallo. Mä en ikinä pelännyt yhtä lajia yhtä paljon niin kuin sitä pesäpalloa. Mä muistan ensimmäisen kerran, kun mä pelasin sitä, niin se tyyppi oli silleen, että sit sä lähdet juoksemaan tonne, äläkä anna sen pallon mennä niin kuin osoin, koska muuten sä haavoitut. Ja mä olisin, että haavoitun? Mä muutin Suomeen, jotta mun ei tarvitsi haavoittua. Ei. Ja sit älä tee tota, koska muuten sä palat. Mä olisin, että palan? Onks täällä napalmi jossain? Ne tyypit ei tajunnut sitä, mutta mulle se oli todellista. Se oli täysin erilaista, mä 91. Miettikää nyt, mä oon nyt 38. Mä oon itse 38 ja mun vanhemmat, jotka on aikoinaan muuttanut tänne, ne on ollut mun ikäisiä, kun ne on muuttanut Suomeen. Itse asiassa mun äiti on ollut muutaman vuoden mua vanhempi ja mun äiti on ollut muutaman vuoden mua nuorempi ja mun äiti on ollut muutaman vuoden, voi helvetti, mun äiti on ollut mua muutaman vuoden nuorempi ja mun isä on ollut mua muutaman vuoden vanhempi, kun ne on muuttanut tänne. Ja ne on aloittanut kaiken alusta. Kaiken. Ne on jättänyt kaiken taakseen, muuttanut Suomeen ja aloittanut kaiken alusta. Ja mun on myönnettävä semmoinen juttu, että vaikka mä oon itse tällä hetkellä 38, mä en ole ihan varma, pystyisikö mä samanlaiseen. Mä en tiedä, pystyisikö mä. Olisiko se liikaa? Miettikää nyt tällaista. Mun vanhemmat, kun ne muutti tänne Suomeen, niin täällä ei ollut esimerkiksi farsinkielistä sanakirja. Ensimmäinen farsin ja suomenkielinen sanakirja kirjoitettiin vasta vuonna 93. Eli mun vanhemmat meni käytännössä 2 vuotta ilman niin kuin yhteistä kieltä. Ilman sellaista apua, mistä saisi edes oppia suomen kieltä. Ja ne oli hienoja aikoja, kun mun vanhemmat ei tiennyt sanoja. Jumalauta, ne oli hienoja aikoja. Ne oli niin siistejä aikoja. Tässä on hyvä esimerkki. Ensimmäisen kerran, kun mä käytiin ostamassa lihaa Suomessa. Vitsi, se oli mahtavaa. Oli semmoinen suurin piirtein joulukuussa, mun muutettiin siis marraskuussa Suomeen, ja joulukuussa ensimmäisen kerran mun äiti ja isä päätti, että nyt riittää, meidän on pakko käydä ostaa lihaa. Se syy, minkä takia me ei syöty lihaa siihen aikaan, oli siis se, että mun vanhemmat ei siihen aikaan syönyt vielä sikaa. Ne ei syödy sitä, koska me ei tiedetty, mitä hyvää pekoni on. Nyt me tiedetään. Jos te mietitte, että Ali, mistä nuo kilot on kertynyt, niin vittu pekonista. Kyllä.
Mut siihen aikaan ne ei oikein syönyt sellaista. Ja mun äiti ja isä oli kuullut, että Helsingissä Sörnäisissä, lähellä tätä paikkaa, missä me ollaan nyt, on semmoinen pieni teurastava, josta saisi lampaan lihaa. Ja ne teurastaa sitä lampaan lihaa aina tiettynä päivänä kuusta. Ja jos me mennään sinne, niin me saataisiin sieltä sitä lampaan lihaa. Mä muistan sen hetken, me asuttiin silloin Turussa vielä. Me lähdettiin aamulla aikaisin, hypättiin junaan ja sitten sillä junalla me tultiin tänne Helsinkiin. Mentiin Sörnäisiin, löydettiin se paikka just ennen kuin se oli menossa kiinni. Me mennään sinne sisälle ja se oli minä, joka olin sillä hetkellä 10 ja mun pikkuveli, joka oli 5. Ja me katsotaan sinne vähän niin kuin ympärille ja siinä vaiheessa, kun mun iskä käveli sit sisään, niin me kaikki tiedettiin, tää tulee olemaan ihan vitu hauskaa. Nimittäin se lihanmyyjä katsoi mun isää, oli silleen, että moi, ja mun faija oli silleen, että salam aleikum. Ja sitten ne tiesi, että niillä ei ole mitään yhteistä kieltä. Mun vanhemmat meni sinne, ja ne katteli niitä eri lihoja. Se myyjä oli siellä, sitä jännitti tosi paljon, että mitäköhän seuraavaksi tapahtuu. Minä ja mun pikkuveli katsotaan siinä vieressä silleen, että oi saatana, tää tulee ole hauskaa. Mun äiti katteli vähän niitä lihoja, ja sitten se pysähtyi semmoisen pienen lihakimpaleen luokse, ja katsoi sitä vähän aikaa, ja katsoi sitä myyjää, ja katsoi sitä lihaa, ja katsoi sitä myyjää, ja katsoi sitä lihaa, ja sitten se sanoi vaan silleen, joo, se myyjä oli silleen, mä olin silleen, mikä vitu röhrö. Ja tästä innostuneen mun faija oli siellä vieressä, se oli silleen, ja se toinen myyjä oli silleen, Joka tapauksessa tällä tavalla mun vanhemmat sai vihdoin sen myyjän tajuamaan, että ne halus lampaan lihaa. Miettikää mikä tilanne. Miettikää minkälainen elämä mulla on ollut, missä mä olin ketse 10-vuotiaan todistanut, missä aikuiset ihmiset käy keskenään keskustelua eläinten äänillä. Vittu, se oli hauskaa. Eikä se päättynyt siihen. Se ei todellakaan päättynyt siihen. Jos mietitte, minkälainen niin kuin Suomi on ollut silloin, kun mä oon muuttanut. Mä asuttiin vielä Turussa 92, okei? Okay? Mä asuttiin vielä siellä. Ja siihen aikaan mun näköiset pienet pojat ei harrastanut juurikaan mitään. Ei me pelattu lätkää, ei me pelattu fudista. Siihen aikaan huuhkajat näytti huuhkajilta. Ei ne näyttänyt sellaisen niin kuin itisversiolta. Itäkeskus ei ollut vielä vallannut niitä. Se oli vähän erilainen. Ja Iranissa mä osasin uida. Tai siis totta kai Iranissa mä osasin uida, vittu mikä lause. Siis Iranissa mä uin kilpaa. Ja sitten kun me muutettiin tänne Suomeen, niin mun isä oli löytänyt Turusta semmoisen uintiseuran, mihin hän ajatteli viedä mut. Ja kun me mentiin sinne, ja tämä ei ole mikään vitsi, kun me mentiin sinne, se valmentaja ei suostunut ottaa mua siihen tiimiin mukaan, koska hän sanoi näin. Me ei tiedetä, miten kloori vaikuttaa hänen ihonväriin. Tämä ei ole mikään vitsi. Sen takia ne ei ottanut mua siihen uintijoukkueeseen. Se ei sinänsä haittanut, koska me tulin sieltä pois ja ei meistä tajuttu sitä. Me ei tajuttu, mikä siinä oli. Se oli vaan meidän mielestä tosi hauskaa. Se oli erilaista meillä. Mä rakastin sitä. Mä rakastin niitä semmoisia tietämättömyyshetkiä, mitä meillä oli. Silloin kun me muutettiin Malmin kartanoon, meillä oli semmoinen pieni piha. Ja siinä pihassa oli semmoinen pieni portti. Ja siinä portissa oli semmoinen salpalukko. Ja se salpalukko oli mennyt rikki. Ja me päätettiin mun isän kanssa, että me mennään ostaa siihen uusi. Mutta meillä ei ollut tarpeeksi varaa ostaa niin kuin, ihan käyttämätöntä, joten mun isä sanoi, että ei, kun me mennään, tiettykö, ja ostetaan semmoinen käytetty jostain kirpputorilta. Varmasti löytyy. Mutta kukaan meistä ei tiennyt, mikä on salpalukko siihen aikaan suomeksi. Ja mun faija sanoi, että ei mitään hätää, hän osaa näyttää sen. Me mennään semmoiseen kirpputoriin, jossa oli sitten semmoisen iso pöytä, jossa oli kaiken näköisiä lukkoja. Ja sitten se oli sen takana, oli semmoinen vähän vanhempi rouvashenkilö, vähän, niin kuin, vähän parempi rouvashenkilö, tietenkin. Sillä oli hienot vaatteet, hän tuoksui semmoiselle niin kuin, vähän kalliimmalle hajuvedelle. Ja mun isä katsoi sitä tyyppiä suoraan silmiin. Ja sitten hän laittoi keskisormen näin ja sanoi, että minä sinä lukko. Johon se tyyppi sanoi, että anteeksi, mitä? Jolloin mun faija sanoi, lukko. Voin sanoa, että me ei saatu lukkoa sinä päivänä.
Mut saatiin kyllä mun faijan lukkojen taakse. Elettiin kyllä erilaisia aikoja meidän. Mut se oli hienoa. Ja nyt kun mä katson oikeesti minkälaista se on ihan niinku, ja tietenkin kun mä käyn Suomessa, mä käyn eri paikoissa, ja näen miten me ollaan päästy eteenpäin. No onhan se nyt hienoa. Mä olin vähän aikaa sitten semmoisessa paikassa, keikalla. Ja sit mun keikalle tuli tyttö, jonka isä oli taimaalainen ja äiti oli suomalainen. Sinänsä siinä ei ole mitään omituista. Tietenkin ihmiset rakastuu. Mutta se kombinaatio oli mun mielestä tosi mielenkiintoinen. Mä en ollut aikaisemmin kuullut, että kellä olisi taimaalainen isä. Olen mä taimaalaisista äideistä kuullut, mutta en taimaalaisista isistä. Ja sulla on taas. Onko sun taimaalainen isä? Ah. Meidän kameran tyttö taas nosti käden. Mä sanoin, okei. Ei hätää. He puhuu tekniikkaa. Ja muistan sen, koska mä juttelin hänen kanssaan. Ja sitten kävi ilmi, että tämä tyttö on Huittisista. Mikä on siis mielenkiintoista. Miettikää nyt, että Huittisissa on taimaalainen mies, jolla on suomalainen. Ja sitten heillä on tytär, joka oli tullut mun keikalle. Ei tollaista olisi ollut 90-luvulla. Ei! Meidät olisi pidätetty ennen kuin me edes päästäisiin kaupunkiin. Mutta nyt se oli hienoa. Hän oli mun keikalla. Meillä oli itse asiassa aika hauskaa keskustelua hänen kanssaan. Ja se sai mun miettimään oikeasti, että näistä jutuista me ei puhuta tarpeeksi. Usein tietysti, kun ihmiset puhuu maahanmuuttajista, pakolaisista, niin me keskitytään niin semmoisiin, niin kuin, me ei keskitytä siihen, miten paljon me ollaan menty eteenpäin. Me keskitytään kaikkiin niihin asioihin, mitä meillä ei vielä ole. Kun meidän pitäisi keskittyä siihen, että katsokaa nyt, missä me ollaan, mistä me ollaan lähdetty ja missä me ollaan nyt. Ja se on ehkä se, mitä mä haluaisin niin kuin ihmiselle sanoa, kun ne kysyy multa, tai minkä perinnön sä haluat jättää näillä sun komikalla. Ehkä just sen, että me katsottaisiin, niin kuin, katsokaa mihin me ollaan päästy. Tomi tee siistiä. Että tällainen niin kuin tyyppi, joka vielä 20 vuotta sitten ei ole saanut puhua edes kunnolla suomea. Se on nyt kulttuuritalolla. Kulttuuritalon lavalla. Ja toteuttaa omaa unelmaansa. Se on mun mielestä niin kuin, se on se mun viesti. Tämä keikan nimi on Ali Ihmemaassa. Ja se johtuu oikeasti siitä, että mun elämä on ollut ihmeellinen. Siitä hetkestä asti, kun mä oon astunut Suomeen. Tässä takana olevassa jutussa tämä. Mikä te näet? No, mä en tiedä näkyykö se sinne kotisohville. Mutta siellä on artefakteja suomalaisesta mytologiasta. Siellä on artefakteja iranlaisesta mytologiasta. Koska ne on molemmat osa mua. Ja se on muokannut mua sellaiseksi kuin mä oon. Ja kaikki ne mun elämän vaiheet, mitä mä oon käynyt läpi, on tehnyt musta sen, kuka mä oon. Ja ne muistot on niitä, mitä mä jaan teidän kanssa. Tulee viimeinen muisto ennen kuin mä lähden. Olkaa messissä. Tämä vaatii sitä, että vähän keskitytte ehkä enemmän. Eletään vuotta 93. Mun isoäiti on ensimmäistä kertaa käymässä Suomessa. Mun isoäiti oli semmoista pienestä paikkakunnasta, eli mun äidinäiti, eli Näne, oli pienestä paikkakunnasta. Ja hän oli ensimmäistä kertaa Iranin ulkopuolella. Hän oli aikaisemmin käynyt Euroopassa. Ja muistan, hän tuli meille, ja se oli meille tosi tärkeä juttu, koska Iranissa siihen aikaan lähti tosi paljon ihmisiä pakoon. Vieläkin lähti, mutta siihen aikaan oli semmoista propagandaa liittyen siihen, että minkälaista elämää Euroopassa heitä odottaisi. Ja se ei todellakaan ollut kaunista. Nimittäin mun isoäiti ja suurin osa meidän sukulaisista luuli, että sitten jos joku tulee Eurooppaan, niin yleensä niitä odottaa hirveät olosuhteet. Siellä muun muassa näytettiin sillä tavalla, että ihmiset joutuu myymään täällä oman vartalonsa seksillä yritti niin kuin saada rahaa ja kaikkea tällaista, niin kuin, mitä ei pitänyt paikkaansa. Ja sitten siellä oli sillä tavalla, että esimerkiksi miehiä, että homot miehet viettelee viattomia miehiä homoseksuaalisuuden pariin ja pilaa ja huumeita ja kaikkea tällaista. Ihan hirveät asioita, mitä ei pitänyt paikkaansa ollenkaan. Joten mun isoäiti oli tällaisella mentaliteetilla varustautunut, kun hän tuli tänne Eurooppaan ja hän tuli tänne Suomeen ja sitä pelotti tosi paljon se, että mitä meille tapahtuu. Ja muistakaa, hän tuli ja me vietiin hänet semmoiseen paikkaan kuin Hakunila. Mikä ei todellakaan edes auttanut niitä hänen ennakkoluuloja, vaan vahvisti niitä.
Hän tuli sinne. Ja ensimmäisenä päivänä mun äiti lähti töihin. Mutta ennen kuin hän lähti töihin, mun äiti katsoi meitä, mua ja mun pikkuveljen silmiin ja sanoi, että älkää sanoko nänelle, missä äiti on töissä. Nimittäin mun äiti oli Koskelan sairaalassa töissä. Nyt Koskelahan ei oikeastaan tarkoita suomeksi, se ei ole paha sana. Koskela on osa suomalaisuutta. Se on maisema, se on kulttuurinen. Jokainen tietää, mikä Koskela on. Sillä ei ole mitään sellaista negatiivista asiaa suomen kielessä. Nyt ongelmana on se, että farsin kielellä Koskela tarkoittaa sitten jotain ihan muuta. Koskela tarkoittaa siis pelkästään sana kos tarkoittaa vaginaa. Mutta ei mitä tahansa vaginaa, semmoista aika huonoa vaginaa. Tiedättekö semmoista keravalaista? Kyllä te tiedätte, semmoinen, joka on ollut koojunas vähän liian pitkään. Sellainen vagina. Ja kela, no, eihän se ole mitään, siis kela, se on kela. Mutta kos kela farsiksi, jos sä sanot sen tosi nopeasti, se kuulostaa samalta kuin sanoit kos hola, eli koskela kos hola, mikä tarkoittaa siis ihmistä, joka myy vaginaansa. Mutta ei kuitenkaan hyvää vaginaa, vaan aika huonoa. Joten minä ja mun veli oltiin silleen, että okay, me ei tulla sanomaan tästä yhtään mitään, me pidetään summe täysin kiinni. Mun äiti lähtee töihin, mun isoäiti herää ja näin ne tulee mun luokse silleen, että missä sun äiti on. Mä sanoin, että äiti lähti käymään töissä, se on missä sun äiti on töissä. Mä sanoin, että sairaalassa, ja mun näin on silleen, että missä sairaalassa. Mä oon silleen, me ei saada sanoa, missä sairaalassa äiti on töissä. Ja mun näin on silleen, minkä takia? Ja mä oon silleen, hän sit sanoo, kun tulee kotiin. Ja mun nänen tuntosarvet alkoi tietenkin kutkuttaa, kun se tiesi, että jotain on meneillään. Miettikää, minkälaista maailmasta oli tullut. Se oli tullut maailmasta, jossa hän pelkäsi, että hänen oma tytär on joutunut myymään seksiä täällä. Ja nyt hän tulee semmoiseen niin kuin paikkaan, missä minä ja mun pikkuveli ei suosta kertomaan, missä mun äiti on töissä. Hän odotti koko päivän. Tosi jännittyneenä. Käveli koko ajan niin kuin ympäri sitä taloa. Ja sitten yhtäkkiä hän tuli kotiin ja oli silleen, mun äiti tuli kotiin. Ja sitten mun nänen oli silleen, missä sä oot ollut? Ja mun äiti oli silleen, että mä olin töissä. Ja mun nänen oli silleen, että missä sä oot töissä? Ja mun äiti oli silleen, että sairaalassa. Ja mun nänen oli silleen, että missä sairaalassa? Ja mun äiti nopeasti oli silleen, Koskelan sairaala. Ja sitten mun nänen oli silleen, että mitä sä sanoit? Ja mun äiti sanoi, Koskelan sairaala. Ja mun nänen oli silleen, että sanoit sä Koskelan sairaala. Ja se niin kuin, ja mun nänen meni ihan täysin paniikkiin, koska hän kuuli Koskela, mikä tarkoitti ihmistä, joka myy oman vaginaansa. Ja mun äiti sanoi Koskela, joka on se sairaalan nimi. Ja sit minä ja mun pikkuveli naurataan vaan siinä. Ja sit mun nänen oli silleen, että se löi mua ihan saatanan kovaa tietenkin, kun avokämmeellä niin naamaan on että tää ei ole mitään hauskaa, että sun äitis myy pillua saatana täällä. Ja mä olin silleen, ei se myy pillua, se on vaan Koskelassa duudissa, jolloin mun nänen löi mua taas päässä, ja sä et sano sitä sanaa. Mä sanoin, että mä en sanonut mitään muuta kuin Koskela. Ja sit se löi mua vielä kolmannen kerran. Ja sit mä ymmärsin, älä vittu sano Koskelaa se edessä. Mutta tämä ei kato loppunut tähän. Nimittäin seuraavana päivänä meillä oli semmoinen tilanne, missä mun kaveri, tai me luultiin, että se oli meidän kaveri, se oli semmoinen perhe, se oli niinku Jehovan todistajien perhe, joka aina tuli meille, niinku käymään meillä. Ja me päästettiin ne sisään, koska me luultiin, että ne halusivat olla ystäviä. Me ei tiedetty, että vittu, me oltiin ainoat, jotka päästi ne sisään. Ne aina tuli sinne sisään ja sitten ne istui meidän kanssa ja sitten me leikittiin niiden lasten kanssa, koska me oltiin samanikäisiä ja sitten meidän vanhemmat puhuivat. Eihän ne saatana tajunnut mitään. Mä muistan kerran mun äiti oli tehnyt kalaa ja sit se tyyppi kysyi mun äidiltä, että mikä tää on. Ja mun äiti ei muistanut, mikä kala on, niin sit se teki näin. Vittu miten hienoa. Ne tuli ja mun näne istui siinä. Ja nää oli hyvin pukeutuneita, tiettykö? Kyllä te tiedätte, kun Jehovan todistaja tulee, ne on yleensä hyvin pukeutuneita. Ne tuli, ne istui siihen lounaspöytään, me oltiin just syömässä ja sitten mun äiti vaan sanoi, että niin kun istuttiin siinä ja sitten mä kysyin niitä pojilta, että mistä te tuutte? Ja ne sanoi, että me tultiin kirkosta. Nyt kirkko ei tarkoita mitään, se on paikka, mihin mennään, se on pyhä paikka, mihin mennään palvomaan Jumalaa. Se on kirkko. Suomeksi ei tarkoita mitään. Ongelma tässä on siis se, että kir farsin kielellä tarkoittaa taas penistä. Mutta se ei tarkoita mitään hyvää penistä, se tarkoittaa semmoista vettynyttä kurkkuu, tietenkin. Ihan saatana huonoa penistä. Kyllä te tiedätte, semmoinen niin kuin, mitenkään mä sais, semmoinen lahtelainen penis. Tietenkin, semmoinen penis, jolla on Karjala lippis väärinpäin. Sellainen penis. Ja kirkossa, niin siinä on sekä kir että kos.
Eli nyt se tarkoittaa sitä, että joku kyrpä on joku pillussa. Mutta huono kyrpä on joku huonossa pillussa. Ei edes mitenkään hyviä. Joten me istutaan siinä ja mä kysyn täältä niinku pojalta, että mistä te tuutte. Ja tää poika, tietämättä ollenkaan mitä tapahtuu seuraavaksi, sanoo vaan, me oltiin kirkossa, jolloin mun näne kuulee kirkossa, jolloin hän siis kuulee, että kyrpä on pillussa, jolloin hän lyö ihan saatalan lujaa sitä pikkupoikaa päähän, jolloin se äiti nousee ja sanoi, että mä tiesin, että nämä muslimit ei kuitenkaan käänny. Otti lapsistaan kiinni ja lähti pois. Ja mä yritän selittää mun nänelle, että hei, ne oli vaan tulossa kirkosta, jolloin mun näne lyö maa taas uudestaan sanoisin, että sinä et saa sanoa sitä sanaa. Mä sanoin, että ei, kun tämä tarkoittaa siis paikkaa, missä mennään. Tämä on niin kuin niiden moskeja. Ja mun näin on silleen, että voi ei, onko niiden moskeja kyrpäpillu? Mä sanoin, että ei saatana, tämä ei voi mennä pahemmaksi, mutta kyllä se vaan meni. Tästä muutama päivä myöhemmin me ollaan menossa käymään mun tädin luona, joka asui siihen aikaan Salossa. Me hypätään junaan ja siihen aikaan junassa oli kondyktöörejä vähän eri tavalla. Niillä oli tehtävä. Nykyään kondyktöörit ne tekee, mutta niillä ei ole vastaavanlaista tehtävää. Siihen aikaan niillä oli paljon enemmän hommia. Me hypätään sinne junaan ja istutaan sinne. Ja mä siis istun tässä. Anteeksi, mun näne istuu tässä. Mä istun tässä. Mun äiti istuu tuossa. Mun isä pitää mun pikkuveliä sylissään ja ne istuu tässä. Tässä vaiheessa mun isä nousee ylös ja sanoo, että hän käy hakemassa ravintolasta jotain syötävää. Se oli ihan meidän takana. Ja mun äiti sanoo hänelle, että osta sit kanaa, varmuuden vuoksi kanaa. Ja mun isä sanoo, että kana, ok, kyllä mä muistan, kana. Ja hän koko ajan sanoi itselleen, kana, ja hän lähti pois siitä. Tässä vaiheessa me nähdään, että semmoinen kondyktööri lähtee kävelemään meitä kohti. Mun näne kattoo häntä, sit hän kattoo mun isää, mun äitiä, ja sanoo, että onkohan toi niitä? Ja mun äiti sanoo, että kuka, mitä? Ja sanoo, että toi, joka tulee tänne päin, toi taitaa olla niitä. Ja mun äiti kattoo sitä, se olisi, että mitä ihme niitä? Niitä, jotka viettelee miehiä. Ja mun äiti oli silleen, en mä kyllä usko, miksi sä tollaista sanot? Ja sitten mun näne sanoi, että koska Iranissa ne on kertonut näistä miehistä, jotka tulee viettelemään miehiä ja ne tekee niistä homoja. Ja mä olin silleen, ja mun äiti oli silleen, että ei, älä nyt viitsi oikeasti, nyt, käyttäydyt hyvin, ei ole mitään tollaista, hän yrittää vaan tehdä työtään. Siinä vaiheessa konduktööri huomaa, että mun näne katsoo häntä tosi sillain niin kuin vähän omituisesti. Hän tulee kohti meitä, tarkistaa meidän liput ja kysyy, mistä päin te ootte? Ja mä sanon hänelle, että me ollaan Iranista, jolloin hän sanoo, ajaa, mä en ole ikinä tavannut ketään teidän kaltaista. Jolloin mä sanon, itse asiassa meidän nänekään ei ole ikinä tavannut ketään sun kaltaista, jolloin se on se, että mitä sä tarkoitat? Ja mä olisin, että en mitään. Tässä vaiheessa se konduktööri kääntyy ja ottaa semmoisen kuulutuslaitteen. Ja mä tajuan, että hän aikoo kuuluttaa seuraavan pysäkin, koska mä olin nähnyt aikaisemminkin hänen tekevänsä. Sitten mä katon ulos ja mä huomaan, että se seuraava pysäkki on semmoinen paikka kuin Kirkkonummi. Nyt te tiedätte, mitä kir tarkoittaa. Se oli siis huono penis. Nyt se, mitä te ette tiedä, on siis se, että konumi, se ei tarkoita oikeastaan mitään näin, mutta jos sä sanot sen tosi nopeasti Kirkkonummi, se kuulostaa samalta kuin Kirkkunami, mikä tarkoittaa sitä, että kyrpä on perseessä. Te voitte tarkistaa joka ikisen sanan, jos te ette usko mua. Eli se tarkoittaa sitä, että kyrpä on perseessä. Nyt miettikää seuraavaa tilannetta. Meillä on siis vainoharhainen vanha nainen, joka on ensimmäistä kertaa Euroopassa ja se ei ole ikinä nähnyt mitään vastaavanlaista. Hän kuvittelee, että tämä tyyppi on joku, tiettikö, homosaation lähettiläs, joka on tullut tänne tekemään meistä kaikista homoseksuaaleja. Hän pelkää sitä ja nyt tämä tyyppi aikoo seuraavaksi sanoa semmoisen lauseen, mikä kuulostaa samalta, että kyrpä on perseessä. Tässä vaiheessa mä katon mun taakse, että missä mun isä on, ja mun isä on siellä jonossa tälle kana. Ja mä olisin, että okei, hänestä ei ole tähän mitään hyötyä. Tämä tyyppi ottaa tämän kuulutuslaitteen ja tuo sen lähemmäksi. Ja muistan tämän niin hienosti, koska tämä meni tietysti täysin hidastettuun moodiin mun päässä. Nimittäin mä huusin sille vaan, ei! Jolloin se tyyppi oli silleen, mitä? Mä olisin, että älä saa!
sitä. Ja se oli silleen, ai kirkonummi, jolloin mun näne kuulee kirkjunami, mikä tarkoittaa, että kyrpä asuu perseessä. Ja se nousee ylös ja se on silleen, mä tiesin tän ja lyö ihan saatanan kovaa sitä tyyppiä naamaan. Ja mun se tyyppi on silleen, mitä helvettiä, Nesta kyrksettiin seuraavaksi kirkonummi. Ja se tyyppi, jossa se sai uudestaan naamansa ja mä yritän tietenkin selvittää, että mitä vittua tää tapahtuu. Ja mä sanon huutaa mun isälle, että isi tuu apuun ja käännyn ja mitä mun isä tekee siellä. Se on just päässyt siinä vittu omalla vuorollaan. Se kattoo niitä juttuja ja se on silleen, että kut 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 aaa! Ai saatana. Ja siihen kuulkaas päättyy. Me jäätin siinä kirkonumaan asemaan siitä hetkeksi pois ja mä yritin selittää tän. Mä yritin siis oikeasti selittää tän. Ylikonstaapelille, jonka nimi oli Kirjavainen. Mikä taas tarkoittaa sitä, että mä panen sua kyrvälläni. Ainoa juttu, minkä mä sanoin sille. Siinä vaiheessa, kun se tuli, mä olisin, että olisit kiltti, äläkä sano sun nimeä. Se olisi, että mitä? Mä olisin, että joo, sä oot ylikonstaapeli, älä sano sitä. Ja ennen kuin se ehti sanoa Kirjavainen, mä olisin, että älä sano sitä. Se on se syy, miksi me ollaan tässä liemessä. Tämä korona-aika päättyy vielä joku päivä. Mä oon ihan varma siitä. Me katsotaan tätä hetkeä. Ja en tiedä, nauretaanko me tälle. Mutta yksi asia on varma. Ja se on se, että moni meistä on ehkä niin kuin, kaiken sen ahdistuksen keskellä. Voi olla, että joku meistä on löytänyt itseänsä uudestaan. Ja ehkä mä odotan sitä, että mä näkisin nimenomaan niitä tyyppejä, joita tämä aika on muovannut, tai joista tämä aika on muovannut semmoisen erilaisen ihmisen. Kiitos teille. Tämä oli erilainen. Tämä oli hyvin erilainen keikka. Tämä oli hyvin, en sanoisi omituinen, koska tämä ei ollut omituinen. Tämä oli vaan erilainen. Mä tiedän, että siellä oli porukkaa, jotka ehkä nauro. Siellä saattaa olla joku kommenttikin. Onko siellä yhtään tullut kommenttiona? Onko tullut? Onko tätä kattonut joku? Saatana hullu. Miksi te katsotte näitä? Katsotaan, onko monta? 30 sekunnin viive. Tässä on 30 sekunnin viive. Ei haittaa. Mutta täällä on tullut, Juman kautta, tänne on tullut vaikka kuin paljon näitä juttuja. Ihanaa. Terveisiä Kankaanpäästä, Ali tänne ASAP. En varmalla tule enää Kankaanpää. Viimeksi kuolin saatana siellä. Tai melkein kuolin. Siis en lavalle, vaan jälkeenpäin. Kysykää Crystal Snowta. Crystal tietää. Täällä on Espoosta porukkaa ja ei, kiitoksia Afterworkiin, hienoa. Tässä on paljon tullut hyvää palautetta. Turku kuulee, taistolaisukki Janne laittaa, joo, sun pitäisi tulla tapaamaan. Toimi hyvin ilman sitcom-nauruakin. Eikö toimikin? Mun mielestä tämä toimii. John Duan on, onko tämä Hon Duan? John Duan. Hienoa. Mutta ei oikeasti kiva, kun olette täällä. Jos haluatte vielä laittaa viestiä, niin pistäkää. Keravalla on parempia vaginoita kuin Vantaalla, laittaa Jugga. Vituton. Kaikki tietää, että keravalaisissa vaginoissa on semmoinen pieni. No kyllä te tiedät, kun laitat sinne käden, niin sieltä on. Kyllä te tiedät, että se on vaan semmoinen, että hyi saatana, mikä tää on? Kuuluuko tää olla näin pehmeä? Tiedätkö, se on vähän niin kuin avokaado, tiedätkö, kun puristat sitä, niin se on vähän semmoinen, että kuuluu vaan. Miksi? Miksi mä tein? Kello oli kello esimerkiksi 7. Paljon kello on? Jumala, kello 6:50. Ja meikään puhuu tällaisia asioita. Kiitos Ali, tämä oli todella kova veto. Voisi sanoa, että suorastaan kirjaavaa settiä. Kiitoksia Ali tästä. Mikä on Tukhola? Ai Tukholma. Tässä lukee Santtua laittaa. Hei, Santtu, opettele vittu kirjoittaa, saatana. Mäkin olen joutunut opettelemaan sen saatana taidon. Sä oot sen tää suomalainen, sun nimi on ainakin suomalainen. Ellei sä oot, tiedätkö, joku, en mä tiedä, joku tiedätkö, maahanmuuttaja, joka yrittää olla suomalainen. Kyllä sä tiedät, mikä sun nimi on. Semir, mutta ne kutsuu mua Santuksi. Miksi? Koska mä olen tällainen. Ai ai. Latrik Paine kysyy, kuka sun lempikoomikko? Aika mielenkiintoinen kysymys. En mä tiedä itse asiassa, ei mulla välttämättä ole lempikoomikkoa. On paljon sellaisia ihmisiä, jotka on vaikuttanut muhun.
ehkä eniten on vaikuttanut semmoinen kaveri kuin Patrice O'Neill. Se on niin kuin vaikuttanut varmaan eniten. Se niin kuin tapa, millä hän esittää, se tapa, millä hän argumentoi huonoimmatkin vitsit. Tai ei huonoimmat, mutta kauheimmatkin jutut. Niin se on ehkä ollut se. Se on vaikuttanut muuhun tosi paljon. Mutta ei oikeastaan ole sellaista lempikoomikkoa. Voin sanoa, että kenestä mä odotan. Niin kuin, mä odotan siis kotimaisia koomikkoja, semmoisia, jotka nousisi nyt seuraavaksi niin kuin kovalle tasolle. Niin Leo Viking Holmström, Aatu Raitala, Heikki Vilja, Kaisa Pylkkänen, Ursula Herlin, Matti Paalanen. Moni niistä tyypeistä, jotka on uudessa nelosen stand-upissa, niin ne on oikeasti kovia. Eero Korso. Sellaisia tyyppejä, jotka on niin kuin todella nousevia. Mä tiedän, tästä listasta varmasti puuttuu joku nimi, mutta se ei haittaa. Sä tiedät, että mä mietin sua. Fatih Ahmed, vaikka vituttaakin, että joku toinenkin maahanmuuttaja tulee mukaan. Paitsi, että se on maahanmuuttaja. Sen nimi on Fatih. Sen vanhemmat on Somaliasta, mutta hän on syntynyt Järvenpäässä ja se yrittää raidaa täällä mamukortilla. Vittu, ei onnistu, Fatih. Et sä voi olla mikään mamulait. Fuck you, man. Vittu, sä oot Järvenpäästä, vittu jäkeläinen. Ai, tässä tulee olisi, että tämän shown nimi on Ali Ihmemaassa. Niin on. Tämän shown nimi on Ali Ihmemaassa. Se syy, minkä takia tämä on Ali Ihmemaassa, niin johtuu siis siitä, että mä halusin tähän esitykseen. Mä oon siis tehnyt, jokaisessa esityksessä mä haluan, että siinä on joku teema. Ja mä katsoin Liisa Ihmemaassa mun lasten kanssa ja älkää kattoko sitä lasten kanssa, ne menee sekaisin. Vittu, siinä on mitään järkeä siinä Liisa. Mä en tiedä minkä, siis se on kauhutarina siellä Liisa Ihmemaassa. Mä katsoin tietenkin, kun mun tytär oli 5 vaan, jos se katsoi sen, niin se ei nukkunut 3 päivää. Se ei vaan, kun se oli vaan silleen, mä isi, älä päästä mua Ihmemaahan. Mutta silloin se ajatus syntyi. Periaatteessa sieltäkö siitä semmoisesta tyypistä, joka ei ole niin kuin omasta tahdostaan siellä, missä hän on. Mutta semmoisesta tyypistä, joka kun meni sinne, niin silloin oli semmoinen, se ei edes tiennyt sen omaa päämäärää, mutta silti se tie vei hänet kohti jotain sellaista, mitä hän ei olisi voinut ikinä odottaa tai kuvitella. Niin mä ajattelin, että se voisi olla se syy ja se voisi ehkä niin kuin kaikista parhaiten. Mikä on? Menikö poikki? Ei mennyt poikki, mutta jos sä lukenut tämän show-nimen Ali Ihmemassa. Ai Ihmemassa? Ai niin, muuten vittu Ali, niin, tämän show'n nimi oli Ali Ihmeemassa. Siellä on ollut kirjoitusvirhe. Sekään ei haittaa itse asiassa. Vittu, tiedätkö, kiitos. Kiitos me ohjaajalle, joka ei antanut tämän mennä liian syvälliseksi ja antanut mun niinku... Ali Ihmemassa kuulostaa itse asiassa se kuulostaa semmoiset niinku, se kuulostaa semmoiset pornolta, mitä voisin tehdä, ja se bodaaja porno. Eikö se voisi olla hyvä? Se olisi minä ja pari fitness tyyppi, jolla on se, tää on Ihmemassa. Ei, tää on huono kyrpä. Keravalainen, ei kun lahtelainen. Ai. Kyllä. Mutta niin, kuten mä sanoin, siis Ihmemaassa tää oli, ja sitten mä haluan sanoa yhden jutun. Tämän on siis suunnitellut, tämän takin on suunnitellut Rudy Rock tätä showta varten. Ja siinä lukee 30 kielellä sananvapaus. Joten shoutoutit Rudille. Ja sitten tuon mun takana olevan bannerin ja koko tämän ulkoisen ilmeen on suunnitellut. Se on kuin Teemu Vänni. Joten vittu. Onko se, joo. Siis Teemu, ei unohtakaa se Vänni. Teemu on suunnitellut näin. Mitä vittu tuo oli Teemun? Mikä oli Teemun sukunimi? Teemu, hei, mä unohdin sun sukunimen. Mutta sä tiedät, mä rakastan sua. Kirkkonummelta hyvää settiä. Kiitos, Kirkkonummi, Kirjavainen. Ai vittu, mikä kyrpä. Ai. Tää oli hyvä. Olen suomalainen ja jumissa täällä Ruotsissa. Sellaista se on. Senkin rotupetturi. Vittua, kun menit Ruotsiin. Tuu pois sieltä. Ei, täällä kaivataan sua. Kouvola kiittää ja kuittaa. Hei, Kouvolas muuten, sä on pakko myöntää. Eilen meillä oli siis täällä samaisen lavalla oli esiintymässä Tuure Kilpeläinen ja Kaihun Karavaani. Se oli ihan mieletön keikkaus. Että kannattaa ehdottomasti käydä tsekkaa se. Ihan mieletön keikka. Ja nehän on Kouvolasta ja Kuusankoskelta. Mutta
sen verran voin sanoa, että Kuusankoskella on tällä hetkellä yksi Suomen parhaimpia live-keikkapaikkoja. Se on semmoinen, vitsi kun mä nyt muistan sen nimeä. No mutta joka tapauksessa kuusankoskelaiset tietää, se on ihan huikea paikka. Semmoisessa vanhassa tehtaassa, varmaan parhaimpia äänentoistoja pienelle live-keikoille. Yksi parhaimpia paikkoja siis oikeasti esiintyy. Harmi vaan, että se on Kuusankoskella. Koska se, että Suomen paras livekeikkapaikka on Kuusankoskella, on vähän sama asia kuin, tietenkö, Suomen paras sänky olisi Johanna Tukiaisella. Että kyllä sä haluat kokea sen sängyn, mutta et sitä Johanna Tukiaista. Ai ai, Ali leikkaa partas ja mene töihin. Miten tämä mun parran leikkaaminen auttaa mua saamaan töitä? Tämän näköisen ne sentään pelkää on sille, että mun on pakko palkkaa toi salamurhaaja. Ilman partaa mä näytän semmoiset isokokoiselta. Mä näytän kanan munalta ilman partaa. Ei kukaan palkkaisi mua. Ai, Patoklubi, kyllä. Patoklubi on siis se paikka, mikä oli mulla mielessä se Kuusankoskelta. Tää kyseinen striimi on viikon verran vielä katsottavissa, joten kannattaa tsekkaa. Meillä on tänä iltana vielä kaksi mahtavaa keikkaa. Kosta ja Tippa esiintyy vielä tänään mun jälkeen. 8:00 alkaa, eikö näin? 9:00 vasta. 9:00 alkaa keikat, joten kannattaa silloin, jos teillä on vielä lippuja sinne, niin kannattaa käydä tsekkaa ne. Ja sitten huomenna on Valtteri Torikko. Ja meitsi, mä oon täällä koko viikon lopu. Mä käyn juttelen niiden tulevien pop-tähtien kanssa. Jos ei teillä muuta oo, niin mä kuulkaas meen tästä. Kiitos teille. Tää oli oikeesti hauskaa. Peace out, yo.